alemman kaavion ensimmäinen kierros 14.45. Köyden 1, Samuli Soi 2, Chaudin Hui PT Espoo, Patrik Nissanen PT 75. Chaurissa Tussi Mäkelä 70, Toni Soinen PT Espoo, Mäkelä Soinen pöytä 4. Pöydälle 5. Miesten kaksinpeli, pöytä 6, Tuomas Perkkiö. Miesten kaksinpeliä, Lauri Laane, tip 70, Tomi Lehtonen, Aleksi Mustonen, tip 70, Alex Naomi Koka, Mustonen Naomi, pöytä 8. But it has been changed, you know, it has changed. No visitors are allowed. Yeah. Almost 3 weeks. Thank you.
Naisten neliseliä pöydälle 10, Rissanen Kadar MVF, Kirle Asettanen 70, Rissanen Kadar, Kirle Asettanen 10. Ja pöydälle 11, Bets Titievskaja, Lipi PT Espoo, Oksanen Eriksson, LPTS MVF.